Me olemme järjestäneet suosittuja Paint Your Partner maalausworkshopia viime keväästä asti, ja nyt ajattelin kertoa, että mitä workshopin aikana tapahtuu. Sijaitsemme Tampereen Hämeenpuistossa, joten ratikkapysäkiltä kävelette meille vain 2 minuuttia. Kun saavutte paikalle, niin saatte meiltä suojaksi essun ja hanskat. Sen jälkeen voitte etsiä mieluisan istumapaikan ja availla lempijuomanne, jonka siis voitte halutessanne ottaa mukaan. Workshopin aikana maalaatte vastatusten toisenne. Teidän välissänne on este, joten ette näe, miten partnerinne työ etenee. Vasta työpajan lopuksi muotokuvat paljastetaan. Kurssin ohjaajalta saatte opastusta värien käytössä, tekniikoissa ja vinkkejä myös työn etenemiseen. Korostan vielä, että teillä ei tarvitse olla aiempaa kokemusta maalaamisesta. Osallistujilta ei siis vaadita taitoa, mutta sitäkin enemmän huumorin tajua. Jos siis etsitte erikoisen hauskaa tapaa viettää iltaa, ottakaa pullo kuhua matkaan ja suunnatkaa kohti kehystarinaa. Muutaman tunnin jälkeen olette 2 upeaa teosta rikkaampia ja toivottavasti vielä puheväleissä. Hinta 39 € henkilö, sisältäen kaikki tarvikkeet. Seuraava workshopi tämän kuun 25. päivä. Kurssille mahtuu 6 paria, joten olihan nopea.